Morjesta vaan kaikille sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Kauhunurkkaa. On taas vuosittaisen Halloween-spesiaalin aika ja tällä kertaa meillä on teille tarjottavana ehkä kammottavin tarina, minkä olen kuullut. Tämä tarina on väitetysti tosi, mutta emme tietenkään voi tarkastaa kaikkia tarinan faktoja. Tämä tapahtui 2000-luvun alussa. Asun maalla ja olen survivalisti. Pyrin siis täydelliseen omavaraisuuteen, enkä ole käynyt kaupassa edes ostamassa vessapaperia. Syyssadon perunoista laitan joka vuosi osan perunakuoppiin säilöön, jotta niitä riittäisi talveksi. Tänä talvena tapahtui kuitenkin jotain selittämätöntä, jota edes CIA ei ole vielä selvittänyt. Eräänä varhaisena talviaamuna läksin perunakuopille aikomuksenani hakea pari maukasta ja lisäaineetonta ääriluomuperunaa. Peissetti survivalisti kun olin nähkäs. Olin puolimatkassa polkua, kun kuulin kummallisen, alkukantaisen huudon jostain perunakuoppien paikkeilta. Sydämeni sykähti säikähdyksestä ja primitiiviset pelot ottivat minusta vallan. Pääsin yhden kuopan suulle. Vilkuilin ympärilleni. Tuulen puuska kävi läpi metsän. En tiennyt tarkkaa aikaa, koska en ole vielä löytänyt täysin mekaanista kelloa, enkä suostu elektroniikan orjaksi, koska olen peissetti. Astuin alas kuoppaan. Pälyilin kuopan nurkat läpi taskulampulla. Tunsin vahvaa läsnäoloa. Jokin oli täällä. Olin aivan ääneti. Kuulin ropinaa suuren kiven takaa. Kivien raoista pilkotti jotain. Jotain, jonka hädintuskin pystyi pimeydestä erottamaan. Se oli silmä. Samalla kuulin, kuinka jokin nousi ylös ja alkoi hitaasti kiivetä seinämää pitkin. Näin vilaukselta ihmisen hahmon. Tunnistin välittömästi tämän henkilön. Se oli Saddam Hussein. Juoksin henkeni edestä ja panikoiden ryömin ylös perunakuopasta. Juoksin kuin survivalistinen Usain Bolt kotipirttiini piiloon. Kurkistin tuvan ikkunasta ja näin punaisen hohtavan hahmon puikkelehtivan puiden välissä. Juoksin naapurilleni, joka soitti poliisit. Onneksi terroristi saatiin kiinni. Saddam Hussein oli vetäytynyt takaisin piiloon kuoppaansa ja poliisi löysi hänet sieltä. Poliisi takavarikoi Nintendo Game Boy Advance käsikonsolin, laatikollisen 2000-luvun mangaa, tietokoneen sekä viilentävän tuulettimen. En tiedä, miten etsitty diktaattori pystyy piileskelemään perunakuopassani tai kuinka kauan, tai mitä hän teki isolla laatikollisella mangaa, tai mikä oli hänen tietokoneensa paras speksi. Emme saa koskaan tietää koko totuutta. Huhhuh. Tervetuloa kummitusjahtiin. Suomeen. Mikäs tuolla on? Mennään katsomaan. Toi näyttää ihan siltä, että siellä tuon kasvihuoneen sisällä asuu kummitus, joka hohtaa valoa. Pysykää siinä, älä tule lähemmäs herra kuva ja mä menen katsomaan sitä. Uhu. Päivää.
Olen 33. asteen vapaamuurari. Voin toteuttaa teille asioita, joita saatatte haluta elämältänne. Mitä te haluatte elämältänne? Haluatteko vaurautta? Haluatteko parantaa maailmaa? Me pystymme siihen, mutta me emme halua. No, sitä voi miettiä rauhassa, että miksi emme halua. Niin. Et ole kummituksia nähnyt. Joo. No. Hei sitten. Ei siellä ollut kummituksia.